Mikäs eläin tässä on? No se on karhu, mutta karhulla onkin monta nimeä. Voit taputtaa käsiä, soittaa rytmikapuloilla tai vaikka rummuttaa lattiaan. Kokeillaan. Mesikämmen, otso, otso, kontio, kontio. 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 Mesikämmen, otso, kontio. Mikä eläin, arvatko jo? No tietysti karhupörröinen, mahtava vaeltaja metsien. No tietysti karhupörröinen, mahtava vaeltaja metsien. Mesikämmen, otso, otso, kontio, kontio. Mesikämmen, otso, otso, kontio, kontio. Mesikämmen, otso, kontio. Mikä eläin, arvatko jo? No tietysti karhupörröinen, mahtava vaeltaja metsien. No tietysti karhupörröinen, mahtava vaeltaja metsien. Mesikämmen, otso, kontio. Mikä eläin, arvatko jo? No tietysti karhupörröinen, mahtava vaeltaja metsien. No tietysti karhupörröinen, mahtava vaeltaja metsien.